Survive and your team can redeploy. Eliminate targets to bring them back faster. Kuulostiks ne mitenkään sen erilaisemmalta kuin ennen? Ei, jees. Black. Joo, downissi. Joo. Siinä on vision altra, uno ne vision. No. Tappo. Sen kaveri on tossa. No joo, ihan. Missä? Target down. Marking the rest of them. Where? Tässä alapuolella. Marked remaining operators from that squad. Hunt them down. Tipun alas. Joo, se on ilmeisesti ghosti. Ei, se on mun alapuolella. Toinen meni tuossa, loi hakee omia kamoja, meni tuosta... Mulla on tossa noin jyvällä toi kaveri. Ei vih! Et savuu! Ei ihan! Ei ota! Sä utilityi. Ei, ei. Mä voisin jakaa, koska mä haluun savuin lisää. Sieltä tulee nyt kaks äijää, meidän pitää nyt kyllä katsoa niitä. Move to the safe zone! Käskrek. Backi. Yks tappo. Mä selppaan, mä selppaan. Tuuko. Osuma. Jop, tos. Ampuu mua. Joo, me voidaan olla täällä puolella. Ei olla. No, ei olla ihan pressissä. Mä oon tässä ihan reunassa. Pistä plate. Mä heitän tonne läpäl... shopin, että se vaan hämää. Paita on huomenna. Yes. No, okei, okay, kaikki tossa. Onko ne V-ssä vai ei? Mä oon aika hyvä suojas. Ne on varmaan V-ssä, mä veikkaan. Op, tossa! Vittu! Yksi downi. Yksi tappo. On vihreän takana on äijii. Lataan. Se on ihan tossa seinän takana. Tossa. Jep, tulee! Yksi tappo. Yksi tappo tää. Tuun. Loput on vedessä. Sen otti yhtä, mä heitän nodeen. Vedes. Tos. Vittu, tää superi on hyvä. 8 killia. Täs. Mun alapuolella. Finish the job. Miss? Tosi hau. Tämähän oli vittu helppoa. Paljon se oli kingitli? 8-8! Jumalauta! Häh! Ei varmaan oikeesti hetkeä oo tätä tämmösiä. En mä tiedä, mä laitoin jossain kohtaa vahingostunut tohon backdashiin ja meni sillä. Niin, jos semmonen olisi.